No joo, nyt ollaan päivän nävöllä menossa tuonne Saari-Savotalle. Aamulla pyörähin Tervolassa veden sen tukkikuorman, minkä kanssa taistelin siinä pinolta lähtien se kääntöpaikalle. Sen ven Tervolla ja sitten lasetin korpin lompolle ja otin havuja. Ja toin tuohon Kaasporin niitä ja nyt tähän Saari-Savoon. Pannaan vähän santtaa tänne mennessä. Lähteä testaamaan tuo tie, kun se on kuulemma viikonloppuna uudelleen jäävytetty. Vähän hiessua tuota. Ei rataas lähde luiruamaan, puskemaan eturintossa. Reilummin täältä, kun sitä on melko laitoja myötä, että mennään eturattaan. Joku kantti kohta edes rattaasta ottaa tu hiekkaan kiinni. Tässä se on semmonen pykälä, että se saattaa, jos tästä murtuu tämä polainen, niin se saattaa nykäistä tuon laitaan, pannaan vaan siihen kanssa ihan mattona hiekkaan. Heitin vaan eturataas tuosta polanteelle. Vois äkkiä luulla, että näillä ei mitään merkitystä ole näillä tämmöisillä hiekotuksilla. On kyllä se on vain eri mukava tulla, kun sitä ei tarvitse varoa, että lähteekö se puskemaan näissä mutkissa. Katsotaan, minkä näköinen tämä on niin päivän nävössä tämä tie. Ne on pumpanneet tähän tosiaan vettä koko matkalle. Kestää, kato tuolla ainakin on hajonnut tuolla, on jää hajonnut, en minä kyllä tuonne tuolla. On näistä kyllä pakkasia ollut kovasti, en tiedä kuinka paljon ne on laittaneet tähän Heillä on kato maastureilla ajaneet tuolla, niin on mennyt läpi. Se on vissiin eilettäin, kun on vangonen viikonloppuna. Ja minä tiedän, mistä asti ne on pumpannut. Ei saatana. Kestääkään tuo saatana. Kyllä melkoisesti hajoaa tuo. Ja ei helvetti nousee vesi. Onkohan siihen vähän liian paljon laitettu vettä? Tää katoo panna varalta ihan tönkkilukko päälle, että jos se saatana joku ratas, yksi ratas putoaa kunnolla, niin se tuottaa. Vettä. Ei helvetti, ei tämä kyllä. Tämä kyllä meni perkele. Nyt vähän häneeksi. Ne on pumpanneet vettä. Minä en tiedä mistä niillä on. Ne vissiin tässä missä on noita jälkeä, niin tuolta ovat pumpanneet vettä tähän pintaan. Nää otetaan tuosta kuvaa. Puhelimella kuvaan johtajalle.
vaan päästään tuonne toiselle puolelle, mantereelle. Ei tämä ihan tuntuu koko ajan, että se niin nytkähtelee tämä ja uusi jää tässä. Uusi jää nytkähteli. Ei se ole kaukana tuossa, se on päivänvalossa, niin se on vielä lähempänä näyttää tuo teha, tuolla laiva menee tuolle. Ei, meniköhän se vähän niinkö käteen se uudelleen jäävyttäminen. Onko tähän liian paljon, kun se oli jo sanonut, että ei viime yönä niin olisi pitänyt lähteä kokkelemaan tänne, vaan ei sitten lähetti. Tai siinä tuli muita esteitä, niin ei tänne kukaan tullut eilen illalla. Tyhjänähän tänne saisi pysähtyä, jos sehän ei ole tyhjänä kiellettyä, kun se on ohje, että jos kuormalla tulee toinen, niin 100 metriä ennen kohtaamista niin pitää tyhjän auton pysähtyä ja sitten kun kuorma on mennyt 50 metriä minusta ohi, niin sitten saa jatkaa niin matkaa. No ei saatana, tämä ei kyllä oo. Ei taija kestä, saatana. Sanokohan, että kolo on semmonen pumppu, että se minuutissa niin 3 kuutiota pumppaa vettä. Onko se melkoinen putki, mistä se ja avaanto, mistä se pitää ottaa tuolta sitä vettä. Ei saatan. Siis eihän se niinku heikommaksi on mennyt, vaan se, että kuin paksusti tähän on laitettu tätä vettä, että jos siinä on saatana 30 senttiä on paksusti ja se kun kuorman kastusta menee läpi, niin sehän pysähtyy siihen. Sehän tässä niinku jännittää, missä se, niin se tuosta karttaa tuu, perunni paistaa aurinko. Tällainen ihan sosiaalisen mediaan niin vähän pätkiä. Pääsee tuohon kovalle maalle. Soittaa työnjohtoon, että mitä ne on mieltä. Ei siinä ole minun mielestä kyllä paljon. Ja no, tällä puolen kyllä oli meillä joku 15 sentin kare oli tässä sitä lunta ja nyt se on niinku tasalla. Että tässä menee näkyy kelekkareitti, sillä niitä tässä meni kelekan jälkeen. Mä luulen, että se on menneet tuolla. Ajetaanpa tuosta yli. Katsotaan. Ei tuo tietenkään ihan hirveen syvällä ole, kun sun maasturit on jäänyt, eivät ole jääneet jummiin tuohon. Tuohon on mennyt rikki tuon pintaan.
Semmonen. No niin, minäpä tuota alan tuota ottamaan yhteyksiä. No niin, nyt päästään ollaan täällä kokeilemassa, että miten se käypi. Justiinsa johtajan kanssa tuossa lopetettiin puhelu, kun oli rannalla. Minä, että oon valmiina vastaamaan puhelimeen, jos minä soitan. Koivuja otin näistä, ei kyllä saanut mitään, minä en kyllä kahtanut vaakkaa. Paljonko ne kärrypäännä? Kärrypäännä alle 37 tonnia. En tiedä mitä. Mitä täällä kaikkea tapahtuu? Ääniä kuuluu kyllä vaikka minkälaisia. On se pitkä, mitä tästä menee. Mahtoo se vartti mennä. Varttitunti taitaa mennä. Ei se ihan 10 minuuttia. Oi sootana, sootana. Katsotaan mitä on viimeisen kerran sosiaalista mediaa. Joo, kun minä kyselin ja varmistelin, 10 senttiä on niinku vettä laitettu tähän uutta. Eli se mitä oli ne auravallit, niin se tasa on nyt niinku täytetty vedelle. Saa nähdä. Annanpa tuo verho vähän alemmas. Ei häikäse siliin. Jaa, täällähän tulee koneen miehiä. Niillä oli tuurin vaihto tossa justiinsa. Tuli yksi auto vasta. Häikääkö se tuohon kameraan, tuo peilin kautta tuo aurinko. Mennään ihan hiipimällä, vaikka ei painoa oppa liian. Tuolla me näkyy tuolla. Koivu, en tiedä näkyykö kamerassa, mutta koivuviittoja näkyy tuolla, paljonko tuonne on matka, jos auto ajas tuohon poikittain. 30, tuossa se keskilinja menee, tuo punainen keppi, niin olisiko joku 30 metriä tuonne ulkolaitakepit, jos on tuolla. Tuossa joku kyseli, että onko noin kappaisesti aurattu auki se talavitie, mutta tai tämä jäätie, mutta ei kyllä se ole. Oi sootana, kun ääntää rumasti, kun tuohon joutuu jäätu. Ei, tässä pitää kyllä kuunnella kaikkia. Onko mulla kaikki lukot päällä varmasti, että se ei. Ei ikinä tiedä, kun se, jos se sattuu olematta, se on niin joku niin syvä kohta, että se painuu rengas niin syvälle, että se siihen niin pysähtyy. Niin se ristilukko päälle, jos se on, niin sen tietää, se lyöpi sitten muualta tyhjää. Ja se on viisaan melkein, kun pitää tuon tönkkilukon päälle.
Joo, ei tullut kuorman tekkoa kuvattua, eikä siinä olisi kyllä paljon pystynyt kuvaamaan, tai pystynyt, mutta kun ei kärryä, niin lastasin suoraan vasten aurinkoa. Ei niin kuin nähnyt, ei yhtään mitään. Onko ei ollut valinnanvaraa, että missä lastata? Tuo on muuten lähellä tuo tehastus. Tuossa ei, tuonne ei ole pitkä matka. Joo, kun se oliko ne lauantaina alkanut jäävyttämään tätä, niin oliko ne jotain mökkiläisiä, mitä ne oli. Ne oli vähän ajanpa. Ne oli kerennyt jo jäävyttää kuulemma tätä tietä. Vissiin oliko ne jotain mökkiläisiä vai mitä ne oli. Varmaan jotain mökkiläisiä ne on ollut, kun on lauantaina täällä liikkunut. Niin henkilöautolla tulleet, niin ne oli mäskännyt tänne nämä noita jälkiä tuonne. Ja se varmaan on, minä luulen, että se on mökkiläisille ei lottovoitto tämä, että se menee jäätie. Mutta en tiedä sitten menneekö niin kuin normaalisti, vaikka ei jos puhu aiota, menneekö tähän niin kuin tuo jäätie tuohon saareen talavella. Tuolla näkyy punainen keppi, niin tässä menee miksi laiva, onko se joku pieni laiva vai mitä laiva ja semmoisia, niin menee laivaväylä tässä. Eli vaan huvivene väylä, mikä se on, en tiedä. Kirjoittakaa joka osaa merenkääntislangia. Siinä kuitenkin menee veneväylä tuossa. Siinä on 4 metriä syvimmillään vettä tässä. Ei se hajio tuolla tuossa. Täällä se oli se enempi se huonompaa. Tuolla oli tuolla saaren puolella, niin se oli parempaa siellä tuolla. Jäätikkä, mutta täällä se oli sitä justiinsa, että se hajosi rattaa alla. Katsotaan, sanoi lääkäri. Laitaanpa tuonne someen vähän videoja samalla tässä puunnella, porukalla, että kuin se rutisi. Et onko ne nuo tuossa nuo jäljet, niin niitä kohtia, mistä ne on pumpannut sitten, kun niitä on täällä tuommoisia. Ei tämä niin paha ollutkaan, se oli vain kun se on niinku jäätynyt, mutta se on vaan tyhjänä vissiin losahteli sen, mitä losahteli, ja se oli siinä. Tuolla näkyy, että se on vähän vesillä vielä, mutta katsotaanko, en tiedä miten uskaltaako tästä lähteä, vai ajanko minä vain suoraan. Tää suoraan ajaa. Ei, en tullut pikkuinen reikä tullut tuohon.
muistakaa minun sanoa. Elää huolis, tähän päästiin tuota. Rannalla. Mikä se tuulla? Jaa, se on vissiin. Jaa, onko se semmonen, millä teline, mihin ne panne ne letkut kiinni, kun ne tuota ruuttaa sitä vettä tuota putket. Minkälainen se nyt on? Oi saatan. Tuossa oli muuten iso halakki. En minä tiedä, eikä se... Saatana, miten oli halennut tustettu. No, eipä se ole, kun se sanoo, että... Ei kestä olla niitä kolmiomallisia halakkeja, mutta tämä ajo... No, tuo kyllä näkee tuosta, että se on tuota... Pohjaa vasten tuossa tuo jää. Semmoisen. Minäpä alan ilmoittelemaan tuonne tietoja, että tietävät, että hengissä on. Katsotaanpa, mitä tähän saadaan lisää tälle videolle. Tässä tuli vähän tylsät pätkät sitten, kun ei tullut sitä lastausta kuvattua. No, katsotaan. No joo, keskiviikko aamua ja hyvä. Ystävänpäivää, vaikka vähän myöhässä tulleekin nämä toivotukset. Joo, minä panin muistitikun nyt tähän vaakkaan, kun Eno sanoi, että se rauhoittuu tuo virhemarginaali siinä, kun alkaa lastaamaan tuo muistitikun kanssa, niin minä nyt laitan tänne, että pystyy nipuun tuota. Tämä taaraus vielä siihen. Joo, kun meillä pitää tosiaan alkaa ajamaan tuolla nosturivaakalla, niin alkaa reenaamaan tämän tukkien kanssa, että tuota... Tätä hommeliin. Vaikka tästä en painaja saa tietoa, mutta näinhän minä auton vaakosta tuolta. Ja sinne osapuilleenkaan näyttää oikein. Tästä ottaa nämä loput kuitukin tästä ja täyttää tuosta eri numeron puita sitten. No, sehän rynksyttää ja remuu. Täällä on täällä uhku Savotalla, missä vilimasin viimeksikin tuota mäntytukin lastuuta. Sama paikka ja samat kujet on tuota kyseessä.
pikkutukkia toi jo yhden kuorman tuohon sahalle tullessaan tuolta. Näyttä kuvalla voi vasta nyt päivän nävössä. Niitä on niitä hämäriä videoita on jo ihan tarpeeksi. Oh. Viirataan pois tasalleen sit. Nyt on vähän nuoskempi keli ollut kuin 16. Kävisi 22 tuolla muutamassa notkokohdassa, kun tuli tuohon sahalle. Mutta muuten tämmönen mukava 16 astetta, 15, 16, 17. Saa ja saattaa olla 18. Niin tosiaan saisi tulla muistitikulla, sehän vissiin saapi nuo tiedostot tallennettua, niin saapi antaa ihan virallisia vaakan lukemia, että ei tarvitse mihinkään paperin kulmaan kirjoitella niitä, jos ei saisi sähöpostilla lähetettyä vaikka, olisiko niin modernit hommat nyt kyseessä. Ja nyt on keskiviikko. Joo, eilen kävin tosiaan koeponnistamassa sen jäätien taas uudestaan, kun oli viikonloppuna sen jäävyttänyt tosiaan, niin no tuossa minä selvitin niin videolla sen. Videolla. Siellä nyt tänään on se mehtäyhtiön niin metsäpäivät on. Ne oli pyytänyt, jos mahdollista että autoja on liikkeellä, niin käydä sieltä hakemassa kuormia, niin ne olisi tehnyt paikallisen lehteen. Taas, ei se mikään ajankohtaislehti semmoinen ole, mutta se muutaman kerran kuukaudessa ilmestyvä lehti. Se oli sinne tulossa tekemään juttua noista saarihakkuuhommista. Olisivat halunneet kuulemma kuvalle ja vilimata siellä. Auto tulee hakkeen kuorma, mutta ei ainakaan meidän, eikä varmaan muitakaan sinne joudu, kun ne mahtaa kaikki olla täällä tää yläperää. Tuolla on pohjapuita oikeasti. Tässä kokeillaan vähän tuolle Ronskimin kohdasta. Oho, sinne jää tuommoinen kelopökkele. Lähtisikö se tuosta pois vielä? Ei ihan pyörähty. Kelopalainen, oksanpalainen. Tuolla on sen näköinen kohta, että ei ole kokeiltu, onko pohjapuit. Äkkiä tätä, kun useampi auto käypi joka päivä käypi muutama auto hakemassa, niin äkkiä häipyi. Tässä oli perkele pitkä pino silloin, kun minä viimeksi kävin tässä. Jaa, perkele, nämä loppu tosiaan nämä. Ei mulla tarvitse tuohon kolloa jättää, kun minä hampaan
viivat kylykki. Oho. Niin näin pitää tarvittua ne nyt laskea, kun siinä kun 50 metriä tuu. Pitääkö ne nokintaat ottaa matkansa, Minna? Uskallan lyödä tätä ovea lujasti. No nyt se kaatui se kamera. No, eipä siitä enää muutenkaan paljon mitään nyt. Itse kuljettaja on täällä maajalassa. Jouset nousee, niin kerkee hörpätä tuota kahaa. Pumppua pois. No. Oi. Voi kaahistuksen kanaa häkki. Kuife on korkea, saanko minä maalata? Länkärin kylelettu. Tuntuu. Oi. Raja. Kyllähän se onnistui, kun... Tuohon tuu pyörän avaampaa. Auton tuolla ovikoteilossa on tuo maalipurkki ja piettynyt. Pyssyy lämpi, kyllä ne tuota pikkukympin 15 pakkasilla pelaa vielä. Kauaa. Minä oon pitänyt näitä tuota lämpimässä tuota maalipurkkia. Niin pelaa sillä kylmällä maalilla, kun yrittää tuota turruttaa, niin se vaan paattuu tuohon. Suuttimen ympärille. Niin siitä ei paljon tuu. Kyllä se ponnekaasuihin menee vähän semmoksi, se ei tuota... No, perkele vääränä. No. Niin se ei tuota jaksa. Jaksa tuota tulla se maali ulos. Jäisi resoottamaan. Otetaanpa heti alakotöksen tuolta ylhäältä. Jaa, se on muuten pitävä kahtoo melkein tuo
poliisitiedotteet, että missä ne on. Missä ne on, kun se tehovalvonta viikko näkyy oleva? 12-18. Tuolla ei ole ainakaan kukkalla tehnyt päivityksiä uusi. Onko täällä? Seitsemäntoista, 19 tuntia. No eilen tää on ollut. En sitä tiennyt missä ne on. Ne saattaa äkkiä luikata, jotta kiertelee maakuntia tuolla ensin. Sitten hyökkäävät tänne, niin sitä on niin sanotusti kuseissa. Ei sillä, että ajasi ylikuormilla, vaan että tietää kuitenkin. Mä oon sanonut, että ne on täydet painot. Täydet painot on. Jos me ei tälle pyhän ajalle ei tuota mitä tuu akuuttia hommaa tuohon halliin, niin saas ajia pirttiin nämä vehkeen sulaamaan. Ja laitella tuosta kääntöpäivän takkaa tuo diskovalo ja kunto ja sitten nosturin katolle laittaa tuota pari uutta lamppua. Sen jälkeen sitten, jos tuota vielä virtaa ja aikaa ja mielenkiintoa tuota riittää, niin viritellä niitä kumivarsivaloja tuohon kylykkeen ja panna tuli etupuskurin kulumiin, kun on niin perkelin kolon näköinen tuo keholla, kun siellä ei tuolla alakulumissa ole mitään. Ja että kärry saisi kunnolla rasvat tuota kääntöpöyvän. Se on vaan pakkasella, niin se on. Vähän mitä on, mistä minä otan. Tuollahan on pitkän näköisiä. Jui jui lakkeet. Ja se vissiin laskee niin yhteensä tuota tuohon kärryyn, siinä ei näe olevan kattua, kaksi eri nippua siinä, mutta se laskee vissiinkin yhteen sarakkeeseen tonnittuun, se on. Minä ajattelin, se laskee nippua kohti, vaan se teki tuohon kärryyn, keskelle kärryä. Tuon paino. Ja sitten milloin se on se havun ajaminen sinne, että se testipunnuksen ne saa eilettään se oli valmiina, niin tulee me 530 kilon testipunnus. Saavi sillä kalibroida vaakaa sitten. Alkaako se ensi viikolla? Mulla pitää ensi viikolla lähteä itse asiassa, niin ulkoruokintaan pitää tuonne Kiirunan lämpövoimalalle ajaa energiapuita. Ei se ole, olisiko se yhden yön reissu, että yhden yön yli olla autossa. Ihan mukava lähteä pitkästä aikaa niin sanotusti kollega homma.
Oon minä paljon ollut ennen, niin silloin tuota... No viime talvena en, ei ollut tuota tarvista mihinkään lähteä, vaan nyt on sillä se lanssi tuolla. Se on vähän hankala, se ei riitä mikään ajoaika, jos kottoa lähtee käypi sillä kirnassa. Ja... ajelee takaisin, niin se on viisaa, kun sinne lähtee tuota... yhdet tuota, puhtaat kalsarit eväslaakkuja yö yli autossa, tai kaksikin yötä, eipä se nyt ole niin väliin, että... On tosiaan viime talvena ei tarvinnut käydä missä tuota keikalla. Sitä edellisenä talvena sitä minä olin... Missä minä olin? Ei voi, oliko se sitä edellinen talvi. Arvitsijaurissahan minä olin. Kahdella peräkkäisellä viikolla minä olin auton majoituksessa. Siellä oli yöllä tuota autoilijalla niin kertynyt tienvarastoa ja meillä ei niin hirveän paniikkia ollut, niin minä lähdin sinne sitten tuota. Vähän niin kuin kiireapuvaiseksi. Siellä oli komiot maisemat. Saatana oli korkeita vaaroja. Vielä sattui olemaan, muistan, että koko Savotan ajan niin oli kympin pinnassa oli pakkanen, niin sehän oli makia kuiva keli ajella siellä. Pyöräkonneilla hiekottivat tiet, kun ei satanut lunta yhtään. Aurinko paistoi sen yhden viikon, koko viikon. Ne kävi maanantaa pyhänä illalla, olivat hiekottanut siellä. Nehän oli ihan tyhjänä, niin piti ihan tosissaan ajaa, että niitä pääsi ylös sieltä. Niin nämä pysyy hyvässä hiekassa, eikä tarvinnut tyhjiä tilalla hiekotuksia siellä, kun lasetteli menemään. No! Tää oli visuupi. Menikään sieltä takalaita tolopalle tuolla, kun nää tulee linksaatui sen tuolla menisemmissä. Tää pyhän aikana touhuta vaan kertakäyttöastioita sun muita. Ottaa hallilta tuo vesiastia matkaa. Mulla on semmonen 10 litra ihan semmonen tarkoitettu niinku juomavetteen hanallinen semmonen vesiastia, mikä mulla on ollutkin noilla reissulla aina matkassa, niin ottaa kotiin ja pestä pyhän aikana sen kunnolla. Tää minun on henkilökohtainen pönttö se on, niin minä kerran sen ostin. Taisi tuolla etelässä jo ostin. Sillä on kulettanut tuo juomavei ja kahvinkeittovei. Kaupasta kävi hakemassa muutama mikroateria, jotta saavi tuota enää lisää tarvi olla, niin tähän pärjiä. Pari purkkia maetta, leipää ja juustoa, niin niillähän pärjiä.
Semmonen se oli eilen suunnitelma, kun sitä oikein kysymällä kysyttiin, että lähetkinen, niin että kyllä minä olen lähtenyt. Mukavaa se lähtenyt, en ole ikinä ennen kiirunnassa käynyt jo sen takia, niin lähtee kahtomaan maisen. Kaivoskombinaattia. Se on kyllä Amerikan hommaa se kaivostouhu siellä. Voi herranen aika kahtoo noita YouTubesta. Ja on niitä Ruotsin kanavilla tuolla näkynyt Kiirunasta niitä juttuja. Ja ne siirtävät niitä kaupunkeja, tai kyliä, taloja. Ja sen koko kaupungihan ne niin siirtää siellä sen kaivoksen eestä pois. On julumaa tuohon. Ja Jällivaarassa on sama homma. Jällivaarassa ne on siirtänyt kanssa niitä taloja niin kaupungin toiselta puolelta toiselle puolelle sen kaivoksen haitalta pois. Että ne ei tipu sinne kaivanto taloon. Onhan se tietenkin siinä mielessä tympää joku sukupaikka, jos sattuu vielä olemaan, että se on satoja vuosia ollut. Ja siitä se lunastetaan tai ostetaan pois ja vaikka luvataan uusi talo tilalle, niin eihän se synny maita korvaa se uusi kämppä, että jos ei vanhaa pysty siirtämään tai ei kannata siirtää. Vaan eikä ne ole perkele siirtänyt kirkkoja, mitä ne kaikkia on sillä siirtänyt. Se on niin ihan tekemisen meininki. Kovat sillä tuntuu palakat olevan niissä, jotka kulkee siellä. Tuossa ei ole kuullut, että jotka on parikymmentä vuotta siellä kulkeneet kaivoksilla. Ja meillä 70 kiloa on vuosiansia. Onko tuossa yhtä semmoista ohutta? Tuolla näyttäisi tuolla. Oliko niin ohut, että mitä minä tarvitsen? Ei kyllä se pyssy. Ui saatana, nyt se lähti pyörimään. Ei onneksi pyörin pitkä. Missä kohtaa se toloppa, kun on niin pitkällä nuo puun päät, että ei näe tu. Onhan se semmonen 50%. No ei se ihan 50% paremmin liksa oo siinä kaivoksella kuin mitä tässä puuhommassa, vaikka siihen nähdään, että siellä ei käy vaikka kaksi viikkoa kuukaudessa töistä, niin on se siihen nähden kova palakka. Tämä on niin rikas siellä se valmi esiintymä, että se kannattaa kannattaa siirtää sitä kyllä. Siellä ovat ne porrauksia tehneet, niin ne on tehneet, minne ne on nyt siirtänyt niitä taloja ja niitä rakennuksia ja kauppakeskuksia rakentanut ja kouluja ja muita. Niin nehän on nyt sieltä sivusta poranneet niiden alle, niin sieltä on löytynyt sitten taas uusia esiintymiä. Joutuuko ne saatana muutaman kymmenen vuoden päästä niin taas siirtämään niitä, en tiedä sitten. Nämä, jotka siellä töissä on, niin nämä sanoo, että se on niin rikas se esiintymä, rauta esiintymä siellä, että
hitsauskoneesta, kun pannee maan johon sinne kallioseinään, niin pystyy hitsaamaan sitä kalliota kuule. Se on niin rautavaa maisemaa kuule. Pikkusen siinä voi tietenkin Lapillissa olla, mutta no, täytyy katse olla hyvä esiintymä, kun se kannattaa kerran tuolleen tuota tehdään. Tekeekö se eri kohtaan merkintää sitten, että vai lattaako se tuohon sammaan. Tää muista ottaa kotiin tuo tikku kahta tietokoneella. No tiedostat, kunhan saa tallennettu, että miten ne näkyy ne siinä oikeasti sitten. Joo, ei sammaan pottiin, se näkyy latovan vaikka sitä nippua tuota muuttaa, mutta se on vissiin minä. Tekeekö se sitten sinne, mikä se on XML-tiedosto, vai mikä se vissiin sinne piirtää sitten erilleen nuo, että kakkosnippu on lastattu sen ja sen verran. Elikkä minä nyt se oli 22, elikkä minä siihen, minä 3-4 tonnia on laittanut nyt tuohon etunippuun. Mä en muistanut vaihtaa aikaisemmin tuota. No. Nyt kun minä olin liian hätä. Hattalemmällä ei tuu kuin vesi pääsi ihan mukuun luot. Etukäteistä laitetaan tuo kuoppa tuohon tuohon. Oho, eipä se asunukkatta loppa. Niin kuin minä yritin tyylikkästi tavalla kooralle ovalla hiissaa sen tuonne, vaan ei onnistu. Mä menen sinne vähän kauemmasta, ei ihan keskelle tietä makkaa. Nyt ei hyvältä näitä, 666 oli lukee. Ja kerkesin vielä nähdä sen tänne kahtoossa. Sinne ei pyörää.
alkoi tulla viesti. Ei onneksi tuota tänne oo kenttä tulossa. Miten tuossa käypi äijän tuo rintuuksen kanssa? Varmaan saatana nyt pyörähtää jo nyt, kun minä tuosta otan. Saatinko minä niin sievästi otettua tuosta? Tuo on niinku se ei lukko. Tuinu heti ilmaa, että se ei vaan lyö tuota, että lähde pyöriin. Hui helvetti! Satorin rintustus. Pyrkele, kun on jäässä. Taitaa mä toisesta päästä kiinni. Vähän helpommin irtoatu. Mitä tuosta keskeltä yrittää repiä. Kevyempihan se on. Kevään meillä lähtee, kun on vipun varttamista ottaa kiinni. Kuori jää ilmaan tuolta hevosen, joko se tippui sinne joo. Mikä tuommoinen ääni kuin? Kuuluu semmonen saatana ihme kohi. Kouraa käy pyöritin. Ei toinen kuin öljyhaan haiskahtelee. Ei tuota. Pyöritä yhtään enempää sinne. Noin, ja sitten tuonne vielä yks pikkunen. Olisiko tuossa ne? Oho, semmonen pikkunen. Olis siinä niinku ketingin alla. Kyllä se vaan pitää paikkaa. Niin, ja ne on yrittänyt verkelle nostokoukutkin laittaa. Niitä telineitä niitä kyllä on hallilla, mutta tuota, koukkuja ei taida olla. Ja ne mahtaa silleen tuota, nimeltä mainitsemattomia keltaisia sekuntakoukkuja olla. Voihan ne laittaa väliaikaa, että kun piittiössä käy, niin käy vähän hakkeen tuolta
Volvolta, siinä Volvo piitteessä on. Piitteessä on Volvolla, niin on Exten näin ja justiinsa myyntinä, justiinsa sapikoukkuja. Ja... peliä ja vehkeet. Mikä helvetti se ääntä? Pakko nyt aakostattu ovi yhdeksi. Se kääntää se kuuluu. Mä suhkutunkin minä mukaan niin paljon lohkoa. Mulla on ikkuna, takaikkuna raollaan tuossa. Se varmaan vaan kuuluu se kohina tuosta. Lohkolta öljyhuilla. Mä en niinkö kattoo YouTubessa en noita lastarivideoita, kun ne lastausautolla lastaa, niin... tää kuuluu kuin puomia varsinkin, kun laskee alas, ja hirmuinen... kuuluu aina. Niin, siinäpä oli se. Pitää käydä painaa tuota tulosta kuitti. Kuitti yksi tulostuu paperille tai USB-muistille. Kuittilogi muodostuu myös Excel-formaatissa USB-muistille. Paina OK-painiketta tulostaksesi kopion tai palaa punaisella palupainikkeella. Ei mulla ole punaista palupainikkeella, mä painan OK. Noin, antaapa olla siinä. Mikä täällä on? Mikä tämä on? Ja ei ollut päivityksi. No, on se nyt kuitenkin aloitettu tämä vaakausopettelu. Miten tosi miehet vaakka. Ui. No. Mikä helvetti. Onko se taas vääntynyt tuo vastakappale tuossa? Tämä näin tämä mihin se ottaa kiinni. Tämä on satana käsi heiluu tässä. Siksikö se ei tuota pelitte? Ne on vaan tuohon tuon kamerat. Tää on oikein joku millä vähän sujuuttaa sitä. Otetaanpa tuo Exten avaan, kokeilemme tällä onnistuuko se tällä. Tämmönen jumalaton varsi, se on tuohon näihin S10i-pankkoihin nämä. Työnnetään tuota pankon alta, kun se on tuo toloppa on pultilla kiinni tuossa pankossa, niin saapin sieltä pankon sisästä niin piettyä tuolla avaimella tuota. Saasinko minä sitä mitenkin? Plusta asennustaan se sui. Miksihän tämä on näin hengetön pelti laitettu tuu? Minä en ymmärrä. Kato, joo. Heti pare. Sojuuko se tuota liikaa jo mulla ku? Tämä on vähän semmonen, kun minä oon tätä ennenkin vääntä. Ei, kun se on perkele ratkennut tuolta tuo pelti. Joo. Pikku se on tuolta nurkasta pelti sujuu. Joo, siksi se antaa jälkeen. Kyllä minä yhden kerran pyöräytin jo eri kantille tuon vasteen tuosta, kun siihen oli urat tullut. Niin se silloin parani se homma.
Jääpikö se nyt vähän niinku liikaa ravoon? Noin, ei noin, katso ennen. Ei se lonksa se. Pikkusen jääpi tuo tiiviste kyllä tosta. Noin se kyllä on. Se on kyllä vähän vääntönytkin tuo ovi. Että. Eipä siitä ihan 100% saakka. Niin tässä kato nämä. Polti. Saapi kato tuosta ravosta. Siitä pukataan tonne sisään. Saavi pitää tuolta. Tuskin näitä nyt tarvii. On ne yhden kerran on, niin sillä on vähän puolihätäisen kokeilun. Ei ne tuota irti ollut. Mutta semmonen pakaa siitä tuli. Minä palaan tuota sitoomai tehtaalle. Mulla on tuota, ei oo pelinettä. Lähetään me taivaltelemaan. Taivaltelemaan. Kato, onkohan sen verran pöllyttiin lunta jo jostain, että ihan pitää pyyhkäistä ikkuna. Teille vielä mulla kirjoittattu. Ovaak yt. Ei kukka hurja raakasen vastaan. Kyllä se on aika lähellä. Se on 43 ja 4 on kärjää. Minä panin siihen 46. 36 ja vähän päälle panin kärjää. Kyllä se on. Se on aika lailla. Aika lailla oikein. Näyttääkö ne noin, pannaan pitkät valot päälle. Näkyy tuo tie vähän paremmin. On kirkas, on tuo lumi nyt, ei kyllä. No kyllä tuossa tietenkin tuo näkyy tuon mehtäkonneen jäljet ja nuo, mutta jos olisi ihan luonnollisessa tilassa, että olisi tuiskuttanut noihin laitoihin tuota laijat pyöräksi, niin ei kyllä näkisi, missä menee valliin. Täällä on sen näköistä mestaa, että olisi kelekalla mukava ajella tämmöisenä soina. Ei kantoja ole haitalla, niin olisi mukava kaivattaa ja kurvailla kylkimaata vasti. Tein ihan tuota, nämä tuosta nopeet. Ihan tein virallisen kuormakartani kaksi erää, niin tarvitsisi levittää kylläpi lapun kourasta mitta. Eli autossa kun kahta erää, niin panin A, niin siinä on A:lle on se eränumero tuossa. Ja sitten on B:tä on auton päälle ja kärri on, niin siinä on sitten. Siinä on sitten ne tievo. Ei tarvitse tuota. Tyhjää jaaritella. Ja kun siinä on vielä, siihen vasta tuli uusi tuota mitta ja siihen saalle, niin tuota vähän helpottaa sen niitä työtä, että ei tarvitse tuota muistaa, että mikä on mikäkin. Kun mustaa valakosella. Käykää tähän panna tuota vähän hiekkaa. Minä panen, nyt suolaa saatiin muuten, niin tuo.
2500 kiloa suolla johtajatilaa sitten tuota Raatakaupan kautta. Niin se oli eilettäin, kun tuli hallille, niin se oli levittelemässä sinne meidän hiekkakonttiin, niin siihen hiekkarintukseen siihen päälle vain kaksi säkkiä, kun se hajotti siihen. Ja sitten nyt kun siitä ottaa, niin vähän kääntelee sitä hiekkaa ympäri, että se sekoittuu sinne. Se suola, niin nyt varsin niin keväällä ja tämmöllä pakkasella se suola hiekka niinkään vaikuta, mutta alkaa olla lähellä nollaa, niin se silloin alkaa vaikuttamaan. Se menee vähän semmoisen sosseille nuo pinnat, niin ne ei sitten polokeuvu tuota peilisilläksi sinne raiteet, missä kuljettaa. Jotta risteyskohtia ja semmosia, niin se pysyy semmoisella pikkusosseina, tulee semmonen, se justiinsa irtoaa semmonen, että renkaan kuvio jääpi siihen pintaan. Ennosta laaville oli puhe, että se tilaa sitä hiekkaa siihen, niin että laittaa enämpi suolaa siihen sekkaan. Siinä on nyt tehnyt suolaa seassa, mutta ei tarpeeksi. Tuolla etelässä, mistä hiekkaa sain, niin Hebyn sahalla oli sitten tuolla Halstaviikissa. Eikö Halstaviikissa oli 4-8-millinen sepeili? Missä niitä oli sitä puhasta hiekkaa? Jeevilessä oli tehtaalla, missä siellä Pillerynnin tehtaalla, niin siinä ketjuottopaikalla, niin siinä kun ketjut otit, niin ajot siihen vain kahta puolella, eli hiekkalaatikko, niin siihen väliin kun ajot auton parkkiin ja ketjut otit, niin saat samalla näkellä suoraan hiekottajan hiekat siitä. Ja siellä tosiaan oli joka paikassa, niin siellä oli hyvästi suolattu hiekka, kun siitä kun otti ihan vähän niin kuin sormin ja kielen kärkeenkin sormillaan kokkeli, niin oikein maistui suola siinä. Mulla sattui tuossa risteyksessä pikku harakiri, niin kun minä työvaloja laitan päälle. Sen verran hämärää oli siinä. Ruukkaan pitää tuota työvaloja päällä, vaikka kyllä näkisi ilman. Niin sen verran hämärää oli, kun tuli noin vierekkään tuossa noin hiekottajan napit, niin näköhän se meni päälle tuon vasemmanpuolimmainen hiekottaja, niin melko pitkästi veti tuonne risteykseen hiekkaan, no kohtapa se näkyy, kun nää tuli. Niin käyttää nyt vähän enemmän tuota oikeanpuolista hiekottajaa. Kerkesi syödä tuossa risteen ja pitkästi vetänyt, kun se oli vauhtia melko paljon, kun se oli päällä, niin se tulee melko paljon sitä hiekkaa. Ainakin peilissä näytti. Tässä se veti. No ei se nyt hirveesti oo tullu näkki. Jonkun verran tullut tuota vitiä tuohon päälle. Tänne rivottelin kans vähän sen, niin kestää tuota. Kannata, että tarvii aivan seisauksia ottaa vauhtia. Eipä siinä, minäpä isketän menemään.